vaikea sanoa ehkä ihan suoraan, että mitä täysin uutta olla välttämättä sinänsä tuotu. Ehkä se meidän tapa tehdä on ollut aina vähän semmoinen kaos-estetiikka ja joku semmoinen täysillä tehdään. Et kyseessä on ehkä enemmänkin ollut joku semmoinen ihme energia siinä takana, kuin se, että olisi jotain täysin uutta ja erityistä tehty. Meidät on luokiteltu ehkä enemmän jonkun median tai jonkun tämmöisen kautta alun perin äijäsirkukseksi, jota sanana mä en itse ihan ymmärrä. Mun mielestä siinä ei ole mitään sen kummempaa. Mä en tiedä, miksei naiset voisi tehdä samaa, mitä me tehdään. Tai niin poispäin. Se vaan nyt sattunut ehkä tulee sitä kautta, että me ollaan oltu kolme jätkää, jotka aika pitkälti vaan leikkii keskenään ja ottaa riskejä. Ehkä meillä on vähän jotain keskinäistä painia ja semmoista ollut niissä esityksissä. Ei niissä ole niin suoranaisesti mitään semmoista äijäilyä ollut. Valtionpalkinnon on niin sanottu rahasumma, niin sehän menee kyllä ihan suoraan jokaisen ihmisen henkilökohtaiseen semmoiseen, että tässä on nyt 8 vuotta tämänkin komppanin töitä tehty ja yli puolet ilmatteeksi. Tavallaan sillä sitten kompensoidaan pikkasen sitä menetettyä hikeä ja verta ja aikaa ja näin, mistä ei ole ollut varaa aikaisemmin maksaa palkkaa. Se on kiva välillä saada joku tunnustus.